Olemme lähdössä retkelle. Minä, Max ja mummi. Mennään Parmaharjun lounaan. Mulla on uusi retkikeiti. Mä haluaisin testaa sen. Mennään hernekeitolle. Tämmönen lounasretki vain. Testissä uusi retkikeitin. On osoittautunut oikein hyväksi. Vähän tää on hutera, mutta vie siis äärettömän vähän tilaa. Et kun se laittaa käteen, niin se on ihan... Tästä taittuu noin sakarat vielä sisään. Niin ei vie juuri mitään tilaa, ei painakaan mitään. Onko hyvä? Niin. Sullekin maistuisi vai? Renkaiden vaihto toimi viime vuonna niin hyvin tasan, niin päätin, että en vaihda enää itse. 25 € maksaa renkaiden vaihto. Taas vähän myöhäiseksi jätin, täällä on aika jäistä. Mitäs täällä tapahtuu? Olen menossa pubivisaan. Mun on pitkään pitänyt mennä tänne, mutta nyt mä päätin vihdoin sen tehdä. On siis tiistai. Ja tää on niinku Huntersin joku tämmönen vakio pubivisailta ja noin pojat on käynyt täällä vaikka kuinka kauan, niin otan minusta. Mikä autosta puuttuu? Rata. Käydään Onninkaan nykyään kuntosalilla. Onks tää blogiin tämmönen lisäys? Ollaan varmaan 3 kuukautta käyty. Se on hienon näköinen toi. Tyyli vai? Thanks. Otetaan seuraavaksi vanerit pois tästä veneestä. Siellä ei oo mikään. Huomenna katsotaan koneet. Good day. Day one. Meillä on tänään toimintapäivä. Englantilainen aamupala, sitten jousipyssyammuntaa Marttilassa, sitten syömään uudestaan ja sitten elokuvaa. Ja täältä tulee vielä hash browns. I should have shoveled this, before it got too hard. Jep, 20. I nearly hit through. Hey, you were close as well. I nearly hit through. Ei ihan pärjää. Legendaarinen Mattila. En oo käynyt täällä sit pitkään aikaan. Kävin täällä aina kun oltiin Raksalla, niin joka aamutauolla. Aktionpäivän välilepuosuus. Olemme aivan puhki. On suunnitelmana kiinalainen. Katsokaa, mä olin ihan varma ton kirjoitusvirhe. 10. Mä ollaan kerran Eliksen kanssa käyty. Täällä on siis tosi hyviä. Täällä on baabunei, noodelibuffet, normibuffet, sushibuffet. Okei, ehkä nyt mulla on vähän liian kova nälkä ja mä puhun vähän liian hyvää. Tää oli niinku ihan perusbuffetti, mutta olen innoissani kauhean nälkä. Me ollaan tehty se, me ollaan löydetty, tai ainakin mun omasta mielestä, jos haluatte elämäni paskinta kiinalaista buffettia, niin tulkaa tänne. Oli muuten aivan niinku siis todella paha. Oikein semmonen kiukku. Oli niin paskaa. Illan päättävä elokuva. Hyvää sunnuntai-päivää. Tänään on jännä päivä. Katsotaan kello, tää meidän paskapaatti. Puhu kauniisti. Meidän moottori on nyt perämoottori on vähän huoltovaiheessa vielä, mutta me nyt katsotaan vaan, että kellouko tämä itse runka. One small step for Big Buster, one giant leap for mankind. Viimeinen kerta, kun nähdään tää vene. Ja sit kun dippaa niinku ihan kyllin toi perä nyt. Arturi! Vähän tulee Affenilla hintaa ensi kesänä. Joo, mä just tässä sanoin, että mulla oli tavoitteena, että mä saisin kalastuksesta kilohinnalla niin takas, kun mä saan kaloja. Totuuden hetki. Olemme Lukan luona uudessa kämpässä Musavisa lauantai-ilta. Ja Hasse ja Humpumiin on taas tiellä jäänyt. Auttakaa, apua saatana. Olemme saapuneet uuteen pankkiin. Täällä on muutama muukin. Keski-ikä 70. Luka pyysi, jos mä ottaisin videoon.
Tilattiin alumiiniputkea ja vaneri veneen heittotasoa varten ja tässä on nyt raivattu tilaa ja vene odottaa remonttia. Mahtavaa. Mä olin valmis, mä joudun käsin kantamaan. Saatiin pumppukarilla. Ja katsokaas ketkä täällä odottaa. Tää on Maxin lempipaikka tää. Penki selkänoja. Me mummi pelasi jossain vaiheessa sanapalaa ja sit sieltä sanapalalta tuli viesti, että niin loppu tasot kesken. Mä muistin kuinka monta 1000 tasoa se oli tehnyt, mutta monta tuhatta. Moi! Moi, joko rekka lähti? Lähti. Eerolla on joku yllätys meillä. Saaks vlogi nähdä, jos me laittaa silmät kiinni? Joo. Okei, Anni. No. Silmät kiinni, Eero. Käännyltää selkäpäin. Täyttä vyrttilaatua. Voi kääntyä. Meiltä on kulmahauda. Meillä on täällä tämmönen hauska peli kuin Twister. Laita Anni 2 jalkaa musta levyn päällä ja molemmat kädet hopeisen tankoon kiinni. Noniin, nyt se meni Mistä kamera? Se on hyvä hetki ottaa sitä. Kuiskusin nää tonni sekoon ihan just. Hyvää syntymäpäivää! Kiitos. Täällä on ruoanlaittot meneillään. Mä oon tekemässä tämmösen niinku demi-glaze. Ja sit täällä on haudutettua nautaa ja perunamuusia tulossa ja palsternakkakeittoa. No Lukaselle ei laitettu Lattia alkaa muodostumaan. Toho, poikki. Joo. Toho. Joo. Mut kato mikä se on. Meillä on se on 1,25 se meidän vaneri. Tää on 1,20 tää paperi. Sitten se meni ihan täyteen. Tähän suunniteltiin tää. Se on melkein kuule siinä. Mattoa vaille valmis. Ja tietty sitä yhtä siivua. On muuten hyvän näköinen. Se istuu siinä tosi hyvin. Nyt ei ole koko joulukuussa paistanut aurinko juuri ollenkaan. Taisi just olla joku uutisjuttu, että 4 minuuttia oli joulukuussa paistanut. Ja nyt ollaan 12. päivä joulukuuta tilanteessa, joten mekin 2 viikkoa ollaan menty ja tänään paistaa aurinko. Joten mä tein semmoisen päätöksen, että mä tuun nyt lounastauon ajaksi Ruissaloon nauttimaan auringosta ja laitan mun retkikeittimellä hernekeittoa. Tänään muuten agendalla on sulkapallo. Erittäin pitkän tauon jälkeen. Näytäs pikku. Ensimmäinen peli päättyi tuloksin 11-4 minulla. Onnia vastaan. Katsotaan, että on niin pitkä tauko, että tässä voi kuulla käydä vaikka mitä. Kaikki on vähän kohmeessa. Illan suunnitelmat muuttui hieman, mutta sittenkin Lietoon vene on täällä, niin laitetaan vene kuntoon. Meillä saapui matto. Tilasin matto Kajaanista. Tilasimme eilen. Ei kun edellispäivä. 2. päivästä tuli. Vene mahtuu talliin kuten hanska. Kuten hanska. Pitäisi olla pohjat hyvät. Laitettiin eilen kerros maaliin ja tajuttiin, että ei ollut tehty pohjatyötä läheskään tarpeeksi hyvin, niin nyt pitäisi olla kondiksessa maalit pintaan. Kattokaa YouTube-dataa, mitä Dublinista tuli. Ai saakeli. Katsokaa mitä Japanista tuli. On komia. Jannen äärellä maton asennus alkaa.
Päätin vielä tulla ulos tänään. Huomenna 11 aikaa sulkapallo. Ei pysty niin myöhään olemaan, mutta muutamalle. Mä, Luka, Eero, Lukan siskon mies Tomi ja sit Lukan siskon toinen mies. Ja täällä on tullut lunta sillä aikaa, kun mä olin sisällä. Antaa nousta hetken aikaa. Jaha, ilta päättyy siihen. Kello on 00:02. Huomenta. Tultiin just sulkapallopeleiltä. Meni oikein hyvin sulkapallopelitkin. Vähän oli ehkä semmoista tahmeutta havaittavissa, mutta nyt on kauhean nälkää. Mennään meidän mummin, äidin ja isän kanssa syömään Himalayan Kitchenin seuraavaksi. Moi! Himalayan Kitchen on semmonen paikka, joka on mun mielestä todella aliarvostettu. Tää ei oo siis, tää on ihan yhtä hyvä mun mielestä kuin Delhi Darbar. Jos ei ehkä paikotella, niin jotkut annokset jopa parempia. Ja täällä ei oo ikinä ketään. Siis ketään. Delhi Darbar on ihan varmaan tänään ihan piukas. Täällä ei oo siis ketään. Ollaan ainoa. Mä en tiedä miten tää pysyy hengissä tää ravintola. Lämpendely. Hyvää päivää. Nyt eletään 18. päivä joulukuuta. Saara tulee 21. Mulla on tänään Helsinki työpäivä. Kyllä mä ajattelin, että joulu on niinku keskiviikkona, niin kyllä mä ainakin maanantaisesti vielä töitä teen. Ehkä tiistaina. Katsotaan. Joulu lähestyy. Olen iloinen. Ja ei oo niinku lunta näkymailoja. En oo tänne varmaan esitellytkään. Mulla on tämmönen protein boulaget kalenteri. Täältä tulee siis kaikennäköisiä proteiinipatukoja, juomia. Nyt on tullut muuten lähipäivänä tosi paljon juomia. Laitetaan nyt testiin ashwagandha 500 milligrammaa. On semmonen fokus tulossa kyllä. Max 2/5. Meillä on pieni haaste. Sitä saada 1000 wattia. Joonas veti 1200, niin heilahti. Onni pääsi... 201. Sä vedit 1000. Eiku 977. Joo. Aksi. Ei, paremmin kengellä. On tonni rikki. Se on mun ensi kerran paremmin. Perjantai-illan bursa. Uskokaa, tää alkaa aika terveellinen. Toi on turkkilaisen jogurttiin tehty ja sit tossa on 10% porsaajauhea. En ole ikinä maistanut, niin pistin testiin. Kastike, tomaatti, pihvi, juusto, 5% aamupalajuusto. Pihvi, juusto, ketsuppi, pihvi, suolakurkku ja kastiket. Ja uusi jakso Landmania. Mun uusi lempituote. Voisin melkein äänestää jopa vuoden 2025 tuotteeksi. 320 kaloria koko purkissa ja on älyttömän hyvä. No mikä salmiakin ystävä, mutta tää on tosi hyvä. Huomenta. Mä haluan varmaan 2 tuntia herää, koska tää matsi on viivästynyt, mutta nyt tulee Jake Paul vastaan Anthony Joshua. Yllättävän innolla odotan kyllä tätä. Katsotaan muuten mitä joulukalenterista tulee. Ei oo todellista, on 20. päivä ja mulla on nyt tullut niin monta päivää putkeen pelkkää juomaa, että mä haluaisin nyt jotain syötävää. Joo, siellä on joku juoma, mä tiedän sen nyt. Ei voi koko ajan olla juomaa. Olen matkalla lauantai-aamun intensiivisen sulkapalloturnaukseen. Tulimme Markuksella. Meillä on olutta. Täällä on iso vartiokoira, te näette sen kohta. Oi, terve! Mitä Bosman? Tervehdys. Pizzabuffet. Ai että, Kalle toimii kaikille pizzaa. Mahtavaa. Eero hyppää ensimmäistä kertaa. Onks maistanut jaloviina ikinä ennen? En ikinä. Oho. Oliko se niin sanottu medkitti? Tää oli Chuk-Chuki, medkitti ja shieldi. En mäkin tästä tarvii. Mä ollaan Eeron kanssa käyty 5 eri Uber-kuljettajan läpi. Vetää mut. No nyt se veti. Oho. Oi sorry.
Kupittaalla vielä viimeinen suursiivous ennen kuin Saara tulee tänään kotiin. Ja sunnuntai-maanantai välinen yö 22. joulukuuta. Joulu lähestyy ja olen menossa hakemaan Saaraa ja Annaa lentokentältä. Tervetuloa Suomeen. Onpas hienot, kiitos. Vähän Edgy-kuoret. Hän onko vlogi nähnyt mun kuori? Onpas hienot. Me nähtiin remontulia. Näittekö? Joo. Moi! Ja sit sit näkyy kans ihan kuin joku olisi niinku palannut. Saara ei ole nähnyt Maxia tietenkään, kun sä oot tullut siellä reissussa. Ja mä kerroin, että Max oli edellispäivä uuden trimmaajan luo. Ja Max on nyljetty. Siis se on oikeasti karpaton. Moi! Ketä siinä? Oh my god! Ei! Voi ei! You look like a little rat. Oh. 23. joulukuuta joulun valmistelut. Mä testaan sausage rolleja. Sausage roll on siis tämmönen englantilainen, niin kun, ei se ehkä ole perinteinen jouluruoka. Musta tuntuu, että nyt sitä on alettu syömään aika paljon jouluna. Eli mä teen tämmöstä niin englantilaista makkara jauhelihaseosta. Siis tossa on pikanautaa ja sikaa ja mausteita, salviaa muun muassa, timiamia aika paljon. Tää on lehtitaikinaa. Mä teen vielä tässä semmosen jouluversion, minne tulee karpalohilloa ja pekonia väliin. Siinä on versio 1.0. Nyt mä menossa meidän mummilla maalaamaan Boosterin pulpetteja. Liisa ja Hannu kävi juuri ja toi meille salatteja. Kiitos heille. Saara tulee myös meidän mummille. Sillä aikaa kun mä spraymaalailen, niin Saara haskartelee ja pistää pakka päälle. Ja... Oho. Ja sit tää niinku elmukelmun sisäiset. Okei. Niin eli tossa on elmukelmu vielä päällä. Ei. Okei. Kuinka paljon myrkkyä tossa tulee? Paljon. Tosi paljon. Saaran kynttilöistä tuli tosi hienot. Sitten on tämmöstä vähän kukkosta. Illan kohokohdan aika. Kotipizza.